Joopa joo, mitäs täällä touhutaan? Tehäänpäs taas näkkileipää. En muista, onko vielä näyttänyt, mutta nyt on kunnon patakintaat. Ai että, 5/5. Nyt ei pala kädet, kun joku kommentoi, että eikö ole patakintaita, mutta nyt on. Joo, saiskohan tähän tehtyä vähän viiltoja. Viiltoja pitäisi saada tehtyä tähän. Tulee hyvää näkkileipää taas. Helppoa ja nopeaa ja terveellistä. Pistin tänne vielä sipulijauhetta ja valkosipulijauhetta joukkoon, niin tulee vähän makua. Tää on nyt ollut 20 minuuttia on ollut uunissa. Saa olla varmaan tunnin yhteensä. Tehdään nyt tällaisia kuutioita. Kaksi pellillistä tehdään tällä kertaa. Joo, ei muuta kuin takaisin uuniin kypsymään. 5/5. Oho, meinas jo kärvähtää. 50 minuuttia oli liikaa. Meinas jo vähän kärvähtää. Joo. Vähän turhan isolla lämmölläkin tullut tehtyä, mutta tää on vähän tällaista arpapeliä. Pistetään tohon uusi leivin paperi. Vähän vettä pohjalle. Saadaan se paperi siinä pysymään. Se paperi, siis tämä paperi. Ei se paperi, vaan tämä. Tämä paperi. Ja lisää tavaraa tänne, lisää tavaraa pitäisi saada tänne nyt sitten. Lisää tavaraa pitäisi saada. Täällähän tätä on vielä yksi pellillinen. Ai että. Sotkee. Tää on se ikävin vaihe. Saada tämä tähän tasaisesti laitettua. Meinaa tarttua. Tästä tehdään vaan paksumpia näistä ja ei tää nyt niin tarkkaa. Tää on hankalaa. Meinaa tarttua kiinni. Pitäis olla märkkää. Saa kelvata. Turhaa tätä hieroa enempää. Ei muuta kuin onneen. Loppuu tää sottaaminen.
Joo, mä ennäs jo vähän kärvähtää tosta. Ai että sentään, kun meinas kärvähtää. Aina ei voi voittaa. Kyllä nää tästä tuli vähän rapsakkaa. Joo, nyt tuli muuten rapsakkaa. On. Ihan hyvä. Ei muuta kuin nauttimaan.